Mitä luulet lasten tykkäävän lahjoista, joita annatte, ja missä luulet heidän tykkäävän eniten? Väkivaltaa, ei olisi liian humalaisia aikuisia. Joulussa ärsyttävin asia. Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on tosiaan jatko-osa eiliselle paketointivideolle ja te olette laittanut mulle kysymyksiä, joihin mä vastaan tällä videolla. Joten hypätään suoraan kysymyksiin ja vastauksiin. Mitä et haluaisi, että jouluna kävisi? No, et kukaan olisi kipeä. Et se on ehkä semmoinen, toivon, että kukaan ei olisi kipeä ja ettei kävisi mitään onnettomuuksia. Eli että pysyttäisi terveenä kaikin puolin. Yhtenä jouluna oli silleen, että lapsille tuli oksennustauti just ennen joulua. Pari vuotta sitten, ja se oli jo kauhea, tai siis jännitti niin paljon, että meneekö koko joulu nyt siihen, että me vaan oksennetaan kotona. Et se oli kyllä ehkä niinku, siis se oli tosi paha. Kun aikaisemmin kysyttiin sitä ikävää joulumuistoa, niin se olisi varmaan ollut ikävä joulumuisto, jos me oltaisiin oltu kaikki oksennustaudissa. Mutta se meni onneksi ohi just ennen joulua. Mitä ruokia löytyy teidän joulupöydästä aina? No kinkku löytyy aina. Me ollaan kinkkuihmisiä. Sitten löytyy laatikot, noin lanttulaatikko ja porkkanalaatikko, koska mä tykkään niistä tosi paljon. Sitten löytyy joku joulusa salaatti. Sitten on kraavilohta ja jotain levitettä, niin kuin sen sisälle tehdään semmosia rullia siitä. Sitten sellaista porotahnaa ajateltiin, että niin kuin tehdään tänä vuonna. Sitten jotain joululeipää, herneitä, parsaa, suolakurkkuja, koska Tommi tykkää niistä. Sitten mitäs muuta, perunoita, tällaisia. Aika silleen niin kuin basic juttuja, mutta ne on oikeasti sellaisia niin kuin parhaita meidän mielestä. Et kun me ei syödä tuota kokonaisuutta muuten, niin sitten se on semmoinen joulun ruoka. Ja sitten tulee aina syötyä ähkyyn kaikkia jouluruokia siinä joulupäivinä. Ostatteko Tommin kanssa toisillenne joululahjoja? Onko teillä joku sovittu hinta niihin? Ostetaan toisillemme yhdet joululahjat. Ehkä korkeintaan kahdet. Ja ei ole mitään sovittua hintaa, mutta ei me niinku niihin mitenkään hirveän paljon käytetä. Et ehkä semmoinen niinku sanaton sopimus. Siis meillä on yhteinen talous. Et jos toinen käyttää vaikka jonkun tonnin tai 500 tai monta sataa toisen lahjaa, niin se näkyy meidän yhteisessä taloudessa heti. Se toimii meillä todella hyvin, mutta sitten kun meillä on kumminkin sellaisia niinku taloudellisia tavoitteita, esimerkiksi talorakentaminen, niin ei kumpikaan toivo, että toinen ostaisi hirveän kalliita lahjoja tällä hetkellä, koska se on sitten poissa esimerkiksi siitä talosta heti. Ja jos meillä on jotain, mitä me tarvitaan, jotain kallista, niin yleensä me kyllä puhutaan siitä sit silleen niin kuin erikseen. Et yleisesti ottaen, niin kuin miten me annetaan toisillemme jotain lahjoja, niin ne on aineettomia. Ja aineeton lahja siis tarkoittaa esimerkiksi sitä, että toinen suunnittelee jonkun niin kuin yllätyksen toiselle, esimerkiksi jonkun kivan niin kuin ravintolaan menoa. Että suunnittelee, että lapset menee yökylään ja sitten vie toisen ravintolaan syömään. Niin kuin tällaisia juttuja. Hankitteko Tommin kanssa toisilleen lainkaan lahjoja? Mä oon yhden lahjan ostanut Tommille. Ja luulen, että Tommi antaa mulle kanssa yhden lahjan. Oletko onnellinen ja miksi? Kyllä mä koen, että mä oon onnellinen. Ja sen takia, että kaikki on yleisesti ottaen todella hyvin meidän perheessä tällä hetkellä. Kaikki on silleen terveitä, että ei ole mitään hätää minkään suhteen. Meillä on ihan hyvä taloudellinen tilanne, koska se toisi ainakin stressiä varmasti. Meillä on kiva koti, meillä on elämässä kaikki hyvin, asiat etenee ihan hyvin eteenpäin. Tässä hetkessä on hyvä olla. Tulevaisuudessa ei näyttäisi olevan mitään uhkakuvia tällä hetkellä, niin kuin henkilökohtaisesti kenenkään meidän perheeseen liittyen. Menneisyydessä ei ole sellaisia asioita, mitkä olisi jäänyt vaivaamaan mun mieltä. Että mä oon käsitellyt ne. Joten kyllä mä koen, että mä oon onnellinen. Että kaikki on hyvin. Mikään ei tällä hetkellä vaivaa mua. Mä saan nukuttua. Mulla ei ole riitoja kenenkään kanssa. Ihmissuhteissa kaikki mallikkaasti. Koen niin kuin äitiydessä kaiken hyväksi tällä hetkellä. Työasiat on ihan hyvin. Ei oikeastaan. Mulla ei ole mitään hätää. Mä koen, että mä oon onnellinen. Haaveilitko nuorena tulevasi äidiksi? Haaveilin. Siis mulla on kyllä semmonen hoivovietti jotenkin aina ollut. Että mä oon todella paljon niin kuin hoivannut mun pikkusiskoakin, anteeksi vain Aada. Mut siis halusin ja aika nuorena mä tulinkin äidiksi, että mä sain islan kun mä olin 24.
Ja tiesin jo niin kuin teini-iässä, että haluan olla joskus äiti, ja se oli mulle sellainen tärkeä asia. Mä olisin kokenut, että mun elämästä puuttuu jotain, jos musta ei olisi tullut äitiä. Et mulle oli hirveän tärkeää se, että mä saisin olla äiti, ja onneksi saan olla. Et ihan pelkästään siitä on ihan valtava onnellinen, jos miettii tuota edellistä kysymystä. Mistä sä saat joulufiiliksen? No mulle tulee joulufiilis joulumusiikista, sitten semmosista jouluteemaisista herkkuista. Siitä, että mä voin puuhailla kaikkea erilaisia joulujuttuja, tehdä erilaisia jouluaskarteluita, touhuta lasten kanssa kaikki erilaisia jouluteemaisia asioita. Esimerkiksi just niitä, vaikka niitä askarteluita tai laulaa niiden kanssa joululauluja. Pianon soitosta, musta on ihana soittaa joululauluja pianolla. Se on ehkä semmoinen, mitä mä kaipaan mun lapsuudesta tosi paljon, kun mulla oli harrastin lapsena pianosoittoa. Ja mun lapsuuden kodissa oli semmoinen klassinen piano, ja musta oli aivan ihanaa soittaa joululauluja sillä. Ja täällä meillä ei ole klassista pianoa, koska se kuuluisi liian paljon kaikkiin naapureihin. Niin me luovuttiin siitä sit, kun muutettiin tänne. Niin sitä mä ikävän tosi paljon, jos ihanaa soittaa klassisella pianolla joululauluja. Et siitä tulisi mulle tosi joulusa fiilis kyllä kans. Ja sit mulla tulee semmosesta niinku rauhoittumisesta, että mä en yhtään tykkää kiireen tunnusta joulussa. Enkä usko, että tykkää kukaan muukaan, mutta mä välttelen sitä, mä en halua sitä. Niin on tosi iloinen, ettei sellaista ole nyt tullutkaan. Ja sit tietenkin se, että koti on koristeltu, joulukuusi. Tällaiset asiat tuo mulle sellaista joulufiilistä. Mitä luulet lasten tykkäävän lahjoista, joita annatte, ja mistä luulet heidän tykkäävän eniten? Uskon, että he tykkää tosi paljon näistä lahjoista, koska nämä on sellaisia, mitä he on toivonut. Ja he on muutenkin sellaisia niin kuin luonteeltaan, että he kyllä ilahtuu niin kuin tosi helposti, mikä on kiva. Et uskon, että he tykkää näistä kaikista. Ja uskon, että ehkä eniten voisi tykätä, Isla ehkä tykkää eniten sit lusikoirasta. Ja Tomas ehkä eniten siitä ryhmähaupoliisiautosta. Uskoisin, että nämä olisi ne niin kuin kaikkein kivoimmat lasten mielestä. Mitä olet toivonut lahjaksi? Mä en ole toivonut oikeastaan niinku mitään lahjaksi. Et mulla on kaikki, mitä mä tarviin. Et oikeastaan sen jälkeen, kun on saanut lapsia, niin ei ne omat lahjat enää ole niin merkityksellisiä. Ei se tunnu niin tärkeältä, että mitä itse saa. Et oikeastaan ei haittaisi, vaikka en saisi yhtään mitään niinku ihan rehellisesti. Et se lasten niinku riemu siitä, kun he saa avata niitä lahjoja ja näin, niin se on mulle paljon tärkeämpää. Ja itse mä vaan nautin siitä niin kuin tunnelmasta ja odotan sitä ruokaa innolla. Mutta jos nyt jotain toivoisin, niin sellaista niin kuin käytännöllistä, mitä oikeasti tarviin. Että mä en ylimääräistä tavaraa kaipaa kyllä silleen, että jos niin sille ei ole käyttöä, niin sellaisen kaiken on pyrkinyt nyt niin kuin omasta kodista saamaan pois, ettei olisi sellaista turhaa tavaraa, millä ei ole mitään käyttötarkoitusta. Siis kattokaa tätä paperia, tää on niin kaunis. Ihana. Tää oli Tomaksen. Mä laitan siihen nyt tällaisen, niin Tomaksen ei tarvitse taistella tuon nauhan kanssa. Tuleeko teille joulupukki? Ei tule joulupukki tänä vuonna. Ei ole mun mielestä tarpeellista. Ja, et se on lapsista hirveän niinku hauska juttu, mutta ei mun mielestä välttämätön. Et joulun taika on kyllä sellainen, että sitä saa luotu ilman sitä fyysistä joulupukkiakin. Et tänä vuonna meille ei nyt tule joulupukkia. Miten paketoit ilman, että lapset huomaa? No Tommi ja lapset on nyt ulkona. Niin pystyn nyt paketoimaan tätä, kun he on siellä. Mutta mä en saa kaikkia paketoitua tällä videolla, niin mä ajattelin, että mä paketoin loput sitten, kun he on nukkumassa. Että mä menen tuonne työhuoneeseen, mä laitan verhot kiinni ja oven kiinni, niin he ei sinne pääse. Tommi voi vaikka olla tässä olkkarissa katsomassa, että jos joku heräisi, niin ei kuitenkaan tulisi sitten sinne. Elikkä se onnistuu ihan hyvin. Paras lahja sun mielestä, mitä voi antaa lapselle? No mun mielestä paras lahja on turvallinen ja lämminhenkinen joulu. Semmoinen joulu, että ei riideltäisi, ei olisi väkivaltaa, ei olisi liian humalaisia aikuisia. Mun mielestä missään nimessä paras lahja ei ole mikään fyysinen paketti, vaan nimenomaan turvallisuuden tunne. Ja sellainen, että lapsi saa kokea niitä joulun ihmeitä ihan rauhassa. Eli jos niinku joku siellä stressaa sitä, että ei ole lapsille tarpeeksi lahjoja tai joku lapsi siellä nyt miettii suruissaan sitä, että ei saanut tarpeeksi lahjoja jouluna. Enkä tarkoita sitä, että tarvitsisi niinku ressaa sitä, vaan silleen, että on semmoinen niinku rauhallinen meininki. Niin se on oikeasti lapselle kaikkein parhaan lahja. Ei se, että miten monta niitä lahjoja on tai onko ne lahjat käytettyjä vai uusia vai mitä ne on. Et loppupeleissä niinku pitkällä tähtäimellä se on tärkeintä, että mitä voi vanhempana antaa, että se joulu olisi semmoinen niinku rauhallinen tila kaikille.
Ja sen takia mun mielestä ei kannata stressata jotain perinteitä tai sitä, että meneekö kaikki nyt oikein. Se, että se koti on kuitenkin turvallinen, niin se on kaiken ajan. Tykkäätkö paketoida? Tykkään! Mä rakastan paketointia. Mä aina, silloin kun mä asuin vielä mun lapsuuden kodissa ja oikeastaan aika pitkään vielä sen jälkeenkin, niin mä halusin paketoida kaikki lahjat aina, mitä muut saa. Siis mun äiti ei varmaan moneen vuoteen saanut paketoida kenenkään mun lahjoja kuin mun lahjoja, koska mä halusin aina paketoida kaikki lahjat. Ja nytkin musta on, mä rakastan. Siis mun mielestä on niin ihanaa paketoida. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta tää on mun mielestä jotenkin todella rentouttavaa ja kivaa. Ja tykkään kaikesta, niin kuin missä pääsen tekemään käsilläni. Niin se on jotenkin kivaa. Joulussa ärsyttävin asia. Mä en oikein osaa sanoa, että mikä omassa joulussa ärsyttävin asia, mutta mun mielestä ärsyttävin asia oli se, että jos olisi pakko tehdä jotain vaan sen takia, että se on perinne. Että olisi vaikka pakko katsoa joulurauhan julistus, vaikka ei halua. Tai jotain tällaista. En mä tiedä, siis jotain sellaista, että olisi pakko tehdä jotain, mitä ei oikeasti jaksaisi tehdä. Ihan vaan sen takia, että näin on aina tehty tai se on jouluperinne. Se on mun mielestä ehkä kaikkein ärsyttävintä. Ja en niin kuin itse tykkää sellaisesta ollenkaan. Mutta onneksi saa itse päättää, ei ole pakko tehdä mitään aikuisena, mitä ei halua niin kuin joulusuhteen. Enkä ole jo pakottaa myöskään lapsia siihen. Sun top 5 joulussa. No ehdottomasti ainakin se, että voi niinku hypettää ja olla innostunut lasten kanssa yhdessä, se on mun mielestä ihanaa. Toinen on se, että on, voi olla yhdessä perheen kanssa ja kokea yhdessä sitä semmoista joulun kivaa fiilistä. Et meillä on ainakin niinku aina joulusin semmoinen innostunut ja odottava fiilis ollut, niin sitä odotan tosi paljon. Sitten jouluruuat ja se, että voi tehdä Tommin kanssa niitä yhdessä ja voidaan tehdä tämmöiset kinkunpaistajaiset ja kaikkea, se on kivaa. Ja sitten, no kyllä se lahjojen jako on niin kuin sillä tavalla, että kun se on niin jännää lapsista, niin sitä on ihana seurata itsekin. Se pysähtyminen. Mun mielestä mä ainakin niin kuin pysähdy aina joulun aikaan. Että ei mieti töitä, ei mieti koulujuttuja, ei mieti niin kuin murheita. Et se on mulle jotenkin semmoinen pysähtymisen aika. Niin siitä mä nautin kanssa tosi paljon. Onko lapsilta joskus tullut epäilyksiä liittyen joulupukin olemassaoloon? Isla kysyi multa nyt itse asiassa tänä vuonna, että onko joulupukki oikeasti olemassa. Ja mä sitten kysyin Islalta, että haluaisiko se, että se on olemassa. Niin Isla sitten sanoi, että haluais. Joten mä sitten vastasin siihen hänelle, että no sitten se on olemassa. Ehkä saattoi olla jonkinnäköistä epäilystä ilmassa, mutta yhteistuumin sovittiin, että me nyt vielä uskotaan joulupukkiin. Mutta tänä vuonna mä sanoin, että äiti on tehnyt nuo joulusukat. Että tonttu ei tuo niihin niitä lahjoja, vaan että äiti on tehnyt ne. Että sen verran paljastin sen ja se oli ihan ok lapsillekin. Mitä on sun ja lasten lemppari jouluohjelmat? Malttaako lapset seurata niitä? No mä tykkään joulupukin kuumalinjasta ja mä tykkään niistä vanhoista lastenohjelmista, mitä on näkynyt mun lapsuudessa. Koska ne on niin nostalgisia ja siitä tulee semmoinen joulun tunnelma itselle. Mutta lapset ei jaksa ihan hirveän kauan seuraa niitä. Et ne ehkä jaksaa niinku ekan tunnin katsoa niitä sen jälkeen, kun on herännyt. Mutta sitten niitä ei kyllä kiinnosta, että ne ei muutenkaan jaksa mitenkään kauhean kauaa niin olla paikallaan niin sanotusti. Eli he on aika aktiivisia lapsia ja haluaa sitten liikkua ja tehdä. Joten aika usein se menee siihen, että mä katson niitä sitten itsekseni siinä, tai se telkkari pyörii sitten taustalla, kun tehdään jotain muita juttuja joulusi. Mitä odotat ensi vuodelta? Odotan, että valmistun. Ja sitä, että minkälainen arki on ilman, että on tämmöinen niin kuin opiskelupaine koko ajan tässä rinnalla. Ja niin kuin aikaan, mikä siitä vapautuu. Että arki helpottuu varmasti aika paljon meillä. Odotan sitä, että se on kirjoitettu mun kolmannen kirjan valmiiksi. Ja sitten oikeastaan sen lisäksi en odota ihan hirveästi muuta. Että haluan vaan mennä päivä ja viikko kerrallaan ja katsella vähän ja levätä. Meillä on aika hektisiä nämä viime vuodet mun opintojen takia, niin mä odotan sitä semmoista niinku rauhallisempaa arkea aika paljon. No niin, siinä on paketteja nyt sitten muutama valmiina ja ihanaa, että niitä on vielä jäljellä nimittäin. Mä ajattelin, että mä teen joku ilta silleen, että mä otan ehkä lasin punaviiniä ja sit piparia ja aurajuustoa siihen päälle. Ja sit kuuntelen joululauluja ja ihan rauhassa paketoin nämä kaikki loput lahjat, mitä tuolla on vielä lapsille. Ja ihan vaan nautin siitä. Ja kiitos kaikista kysymyksistä, niitä tuli tosi paljon. Ja pyrin vastaamaan just sellaisiin kysymyksiin, mitä kysyttiin useamman kerran. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta, painakaa peukkua, jos tää miellytti teitä. Ja kertokaa ihmeessä, että miten te aiotte viettää tänä vuonna teidän joulun. Onko joku asia muuttunut? Joudutteko te tekemään jotain ratkaisuja, mitkä ei ehkä miellytä? Tai mitkä on erilaisia kuin aikaisempina vuosina? Joudutteko te poikkeamaan teidän joulurutiineista ja miltä se tuntuu? Se ei välttämättä ole helppoa. Rutiineista poikkeaminen voi tuntua myös tosi hankalalta ja vaikealta, jopa ahdistavalta. Ja jos se tuntuu ahdistavalta, niin sekin on ihan normaalia.
mutta sitä kannattaa käsitellä. Tämä ei todellakaan ollut viimeinen luukku, joten me nähdään taas huomenna. Moi moi!